No niin, Nikola ja Alho, puhutaan aluksi siitä lauantain matsista. Minkälainen fiilis siitä jäi? Hyvä voitto. Joo, oli hyvä voitto ja tärkeä voitto tietysti. Europelien keskellä sitä Bana painotti paljon, että pitää vaan keskittyä olennaiseen. Se on se Veikkausliiga ja pitää aina muistaa, että meidän pitää myös voittaa mestaruus. Se on meidän tavoite, että se oli tärkeä voittaa. Hyvät jätkät niin kuin kaikki skarppasi siihen peliin. Ja ei siinä mun mielestä aika rutiinivoitto. Et niin kuin ei se mitään parasta peliä ollut, mutta 2-0, että aika selvät lukemat. Joo, pääsit itsekin siinä lopussa kentälle, ainakin yksi komea haasto oli siinä laidalta. Miltä se oma peli tuntui? No ihan jees, että kyllä mä tiesin, että me johdettiin 2-0, niin ei niinku mitenkään niinku semmoista omaa peliä välttämättä lähtenyt pelaamaan. Ei ollut tarkoituskaan hyökkää, et enemmänkin puolustaa ja vaan pitää huolen, että voitetaan peli. Mutta joo, se haasto tuli, että Sebu pisti hyvä pallo, päästiin vastahyökkäykseen ja no päätin syöttää, et en tiedä. Sanoin Väykälle tossa eilen, että ei olisi välttämättä kannattanut syöttää, mutta et välillä menee välillä. Joo, siitä olisi voinut tehdä, se oli aika hyvä paikka. No, joo. Joo, niin tosiaan nyt kun ollaan tässä europelien keskellä, niin viime kausi meni miten meni, siihen ei tarvitse sen enempää palata, mutta onko sun mielestä teillä jotenkin nyt eri fiilis kuin silloin vuosi sitten, kun oli Nömme Kalju ja tapahtui mitä tapahtui? Joo, tavallaan on. Että nyt kun mä muistelen, viime vuonna ei tuntunut siltä, mutta nyt kun mä niin kuin mietin sitä ja vertaan niin kuin viime vuoteen, niin viime vuonna oli jotenkin hirveät paineet. Jotenkin. Et tietysti tavallaan nytkin on, että niin kuin viime vuosi oli mitä oli, mutta tavallaan on semmoinen niin kuin luotto ja semmoinen niin kuin joukkohenki ja semmoinen niin kuin tekeminen on paremmalla tasolla kuin viime vuonna tähän aikaan. Et siitä pitää olla ihan rehellinen ja mun mielestä meillä on hyvät lähtökohdat, että tasapeli siellä ja kiva päästä tähän kotikentälle. Toivottavasti täyttyy stadion ja mennään jatkoon siitä. Mutta kyllä kaiken kaikkiaan niin parempi fiilis on tänä vuonna kuin silloin. Joo. No kun Googleen kirjoittaa Nikola ja Alho, niin siellä tulee Wikipediassa lukee, että jalkapalloilija ja laulaja. Mm. Se on ilmeisesti just nimenomaan näin päin, että ensin jalkapalloilija ja sitten laulaja. Kyllä se on just niin, että mä oon ammattijalkapalloilija ja musiikki on ollut tavallaan niin kuin harrastus aina koko elämäni. Siitä oli kun mä tein levytyssopimuksen, niin siinähän tuli paljon kysymyksiä, että miksi ja ethän sä voi yhdistää näitä ja niin poispäin. Mutta että moni, jotka ei tunne mua, ei tiedä, että niin kuin se on ihan mahdollista ja sitä mä oon nyt tehnyt tässä puolisen vuotta. Ja ei se niinku vie pois mun jalkapallos, että mä nimenomaan näen sen, että se niinku tuo mulle tavallaan niinku lisäintoa vaan tähän, koska vapaa-päivinä pystyy tekemään musiikkia just sitä, mitä rakastaa myös, että ei tarvi hillua tuolla missään baareista missään. Et mun mielestä se on siistiä tehdä musiikkia ja JVG, mä oon JVGn tallis, niin nekin on loistavia urheilukundeja, ne tietää homman nimen. Et mun mielestä se vaan tuo mulle, tai no, mä oon valinnut sen ja itselläni hyvä fiilis siitä, että tavallaan ei mua kiinnosta, mitä muut ajattelee, että mä teen sitä omaa juttua. Mm. Eikö sulla ollut eka keikkakin vasta ihan tässä? Joo, ensimmäinen keikka oli nytten tuossa Olympiastadionilla, että se oli ihan makea fiilis, että mitä siellä oli, olisi siellä ollut varmaan 8-9 000 katsoa sitä mun settiä, että olisi aika huikoin fiilis, että se oli vähän semmoinen, että kun mä en ole niin kuin, tai no tavallaan ammattimuusikkokin, mutta se on vähän niin kuin harrastuspohjalle, että mä vaan teen sitä ja julkaisen musiikkia, että en mä niin kuin ota paineita siitä. Ja tavallaan, kun moni oli silleen, eikö sua jännitä toi stadikkakeikka, niin jotenkin mua ei jännittänyt, koska mun ei tarvinnut ottaa paineita, mun ei tarvi osoittaa kenellekään, että mitä mä osaan, tai mä en niin kuin, en mä tiedä, jotenkin se on vaan makeeta. Joo, aika kova, kun monet kun aloittaa musiikin, niin vetää jossain räkäisessä lähiöpubissa sen ekan keikan, niin sulla on heti stadikalla. Joo, no niin, siis siitä me naurettiin myös, mutta en mä tiedä, siis tuli mahdollisuus, se oli niinku Hesakapin yhteydessä, niin mä veikkaan, että isossa siitä oli myös, että ne halusi, niinku, tai mä tavallaan sovin sit siihen niinku jalkapalloihmisenä. Se oli ihan loistava mahdollisuus ja totta kai, jos tulee tollanen, niin pitää vaan ottaa se. Oletko sitten Banan kanssa keskustellut tuosta just, että onko hän joutunut tekemään selväksi, että tämä tosiaan on tämä jalkapallo on ykkösjuttu ja sitten vasta musa-hommat tehdään vapaa-päivinä ja näin? Ei ole Bana. Et Bana on sanonut muutaman kerran, että makeet musaa YouTubessa ja
että se on kuullut ja niin poispäin. Mutta ei mulle ole tullut niinku seuran puolelta itse ketään, joka olisi ollut sitä vastaan. Et kaikki on vaan niinku, ja toi stadikkakeikka jengi oli ihan fiiliksissä ja Aki itse asiassa auttoi siinä niinku järjestämisessä. Et se on niinku loistava homma, että jengi niinku täällä tukee ja niin poispäin. Mutta kyllä mä oon itse tavallaan jo, tavallaan mulle ei ole tarvittu sanoa sitä, koska mä oon tehnyt sen selväksi niinku ihan niinku alusta asti, että futis on ykkönen ja musa tulee peräs. No, jengi luottaa mun sanoihin, mutta näin se on. Mm. Sähän on aina pelannut HJK:ssa ihan junioreista lähtien. Hmm. Millaista se oli se junioriaika? Mikä oli sun joukkue ja minkälaiset muistikuvat sulla niistä ajoista? Hyvät tietysti, että mitä tässä on ollut, varmaan 15 vuotta ollut täällä. Että tuttuin kasvoin välillä uusiin ja paljon alusta asti ollut esimerkiksi junioripäällikkö ja muutama valmentaja. Mutta hyviä muistoja. No mitä nyt? Aina ollut tavallaan semmoisessa tilanteessa, että ollaan voitettu aina. et se on aina kivaa, mutta silloin kun mä nousin, ehkä vaikeimmat ajat oli silloin kun mä nousin 04:stä tähän liigaan rinkiin, koska mulla oli ollut pitkään semmonen, joka ei ole vaan täällä HJK:ssa, vaan ylipäätänsä Suomessa semmonen, että ei nosteta tarpeeksi ajoissa mun mielestä pelaaja niin kuin aikuisia tai vanhempaa ikäluokkaa, että oli aina tottunut pääsee helpolla ja oli aina ollut hyvä ja niin poispäin. Että tavallaan nyt kun mä mietin, niin, nyt kun mä katson niin kuin nuorempia, niin jos, tai mulla on sellainen fiilis, että mä näen niin kuin hyvän pelaajan, niin puskisi vaan sitä niin kuin eteenpäin ja antaisi haastetta enemmän, koska tosi monella tapahtuu sitten niin, että kun ne pääsee liian helpolla, liian pitkään, niin sitten jossain vaiheessa ne nousee vaikka miehiin ja sitten asiat onkin ihan eri lailla ja sitten ne lopettaa. Mun mielestä niin kuin pitäisi aikaisemmassa vaiheessa vaan nostaa, mutta mulla on aina ollut rakkauslaji ja into futikseen, että ei tavallaan mulla ole ikinä ollut sitä ongelmaa, mutta että se on ollut ehkä ainoa semmoinen haaste, että kun on aina päässyt niin helpolla, niin sitten kun nostettiin tänne, kun miesten jalkapallon kumiskeri kuin junnupelit, niin sitten se taso oli niin, kuin niin iso hyppy sit jotenkin, että ollaan selvitty jo tässä olla. Missä vaiheessa sitten tuli semmoinen niin kuin vakava juttu tai missä vaiheessa rupesit miettimään ja tavoittelemaan sitä ammattilaisuutta? Kyllä se on tullut tosi nuoresta, että sanoisin varmaan 14-vuotiaana varmaan. Tai silloin oli ehkä enemmän semmoinen unelma, että pääsis tekemään niin kuin ammattilaissopimuksen HJK:n kanssa ja sitä kautta sit miehiä ja ulkomaille ja maajoukkoja ja niin poispäin. Mutta viimeistään siinä, kun mä tein ensimmäisen sopimuksen, oliko se 15 vai 14 vai 15-vuotiaana, klubiin, niin silloin mä tiesin, että kyllä mä haluan tehdä tätä. Mitä sun mielestä, sä oot ollut pitkään tosiaan seurassa juniorina jo, niin mitä sun mielestä on klubilaisuus? Klubilaisuus, no joka ikäluokassa meillä on aina painotettu se, että me ollaan HJK, että meidän niin kuin, meillä on pakko olla se voittamisen kulttuuri jokaisella pelaajalla, joka pelaa siinä joukkueessa. Et meillä on aina ollut kova kilpailu. Meillä on niinku tosi varmaan jostain B-junosta asti aina niinku, heti kun tulee B-ikää, niin klubi alkaa soittelemaan Suomen parhaimmille täällä lähistöllä ja ne kaikki tulee tänne. Et on niinku tavallaan hyvät lähtökohdat aina, mutta et se ei riitä. Et silti vaikka sulla on nimekkäitä jätkiä tai hyviä pelaajia, niin ei se niinku ilmaiseksi tule se voittaminen. Et kyllä siinä tehdään kovaa töitä, mutta se voittamisen kulttuuri on varmaan se ykkösasia. Tosiaan teillä vaihtui valmentaja tuossa keväällä ja Bana tuli nyt puikkoihin, niin mikä on muuttunut siitä, kun Bana tuli? No, vähän tietysti eri lailla pelataan, että ainahan jalkapallo, mutta vähän eri formaatio ja taktiikka. Et se on ehkä se isoin tavallaan, tai yksi isoimmista muutoksista. Ja sitten toinen tietysti se, että meidän puolustuspelaaminen on ihan niin kuin erilaista kuin silloin alkukaudesta tai viime vuonna. Me ollaan paljon tiiviimpänä. Meillä ollaan tehty tosi vähän maaleja nyt. Ja nyt esimerkiksi viime toi Europeli tuolla Makedoniassa, niin sielläkin niin kuin vastustajan on tosi vaikea päästä meidän niin kuin pakan sisään niin sanotusti. Et mun mielestä se auttaa meitä tosi paljon, kun me ollaan kaikki tiiviinä, saadaan riisto, niin me päästään paljon nopeammin hyökkäykseen. Ja ollaan itse asiassa tehty paljon vastahyökkäysmaaleja myös tällä kaudella. Ja varsinkin vierais, kun on ollut vaikeat pelejä, niin ollaan voitettu sitten se 1 tai 2-0 just niillä vastahyökkäysmaaleilla.
Et mun mielestä huippujengit tekee sen, että mekin ollaan opittu myös siihen samaan. Onko Bana uhkailu, että se tekee susta pakin? Kyllä se on välillä heittänyt jotain läppää, mutta ei. Meillä oli keskustelu siitä silloin, just kun tuli tämä, että musta tehdään pakki ja se sanoi, että kyllä mä oon täällä hyökkäjä tai hyökkäävänpään pelaaja laituri. Että mä oon aina ollut laituri ja tietysti yhden 2-1 maattelun oon pelannut pakkina, joka meni hyvin, mutta kyllä siinä on vielä treenaamista. Niin, mutta se kuitenkin osoittaa jonkinnäköistä luottamusta sun kykyihin, että puhutaan ylipäätään, että susta voisi tehdä puolustaja. Joo, tietysti. Että mä otin niin kuin sen positiivisesti, että eihän niin kuin, tai ei puolustamisessa ole mitään vikaa. Että se on ihan siistiä. Nykyfutiksessa puolustajat on tosi ylhäällä ja tekee niitä murtautuvia juoksuja ja pääsee hyökkäämään, mutta silti lähtökohta on se, että kun sä oot puolustaja, sä puolustat. Ja että se on vaan fakta, että kyllä mä oon niin kuin, tai mä en ole vielä astunut siihen miinaan, kun coach sanoi, että ei, mutta se on melkein ihan sama, mutta sun pitää tulla alas sieltä. Se ei ole totta. Mutta katsotaan nyt, mitä tässä tapahtuu. Et jos tietysti A-maajoukkojen valmentaja Miksu sanoi, että sä pelaat pakki, niin kyllähän mä pelaan pakki. Et en mä niinku vastaan sano mitään. Että näin se menee. Mm. Mikä on sun suurin unelma jalkapalloilijana? Mun suurin unelma jalkapalloilijana on varmaan pelata Valioliigassa. Et mä oon puoliksi englantilainen ja mä oon aina ollut vieläkin Manu-fani. Tietysti se olisi niinku ihan se superunelma pelata siellä, mutta Valioliigassa olisi jotenkin niin makeet pelata. Ja kun se kulttuuri on niin lähellä sydäntä ja en mä tiedä, se olisi makeeta. Ei ole Luis van Gaal soitellut kuitenkaan. Ei ole vielä. Okei, okay. Jes, kiitos Niko. Kiitos.